Hyvät ystävät, hyvät kuulijat, terveisiä teille jälleen täältä Huittisten vapaan seurakunnasta. Ennen kuin me aloitetaan, niin pidetään ihan lyhyt pieni rukoushetki tässä yhdessä. Rakas taivaallinen Isä, me haluamme kiittää tästä päivästä ja Herra pyytää, että sinä olisit tässä puhehetkessä mukana ja että sinun pyhä henkesi olisi läsnä. Sinä itse olisit läsnä, kun me Herra täällä netin välityksellä kokoonnumme ja siunaisit jokaista kuulijaa ja jokaista täällä läsnä olijaa. Ole kiitetty, ylistetty Herra. Aamen. Niin, hyvät ystävät, jälleen on mun vuoroni vähän jakaa teille sanaa ja ajatuksia Raamatusta. Niin kuin kaikki ovat kokeneet, niin yhteiskunta on sulkenut ovensa niin meille monesta arkisesta ja tutusta asiasta. Emme pääse vapaasti kulkemaan oman tahtomme mukaan, vaan siitä päättää maan hallitus ja on voimassa erinäköisiä rajoituksia. Koulut on sulkenut ovensa ja monet tehtaat samoin. Ravintolat ja elokuvateatterit ovat poissa laskuista. Kaupat on toki auki, mutta niissäkin pitää käydä varoen toisia ihmisiä. Me ollaan keskellä kriisiä, joka koskettaa koko maapalloa. Ja emmekä tiedä, koska ovet taas voidaan aukaista. Tänään oli lehdessä, että Eurooppa sulkee ovensa, niin maat sulkevat rajojaan ja vapaa kulkeminen on rajoitettua. Mietitään vähän oven merkitystä meidän ihmisten elämässä. Kun opiskelin, niin kaikille oli olemassa määritelmiä. Ikkuna oli ikään kuin seinän valoa läpäisevä osa. Oven määritelmää en täysin muista, mutta se voisi olla jotenkin seuraava, että se on lattiaa kohti suoraan vastaan oleva taso, joka on sarannoitu kahden tai useamman pisteen varaan ja erottaa kaksi tilaa toisistaan. Antakaa anteeksi, jos ei se ihan näin mennyt, mutta siitä on sentään kymmeniä vuosia auki. Tämä ovi voi olla joko kiinni tai auki, lukittu tai avoin. On siis kyse kahdesta eri tilasta, joten sinä voit ja minä voimme olla oveen nähden joko ulkopuolella tai sisäpuolella. Saatat olla tilanteessa, jossa joku toinen on sulkenut sinulta mahdollisuuden kulkea sisälle ja ulos. Tai olet itse itsesi lukinut joko sisäpuolelle tai ulkopuolelle ja harmiksesi hukannut avaimesi. Etkä tiedä, kuinka sisään pääsisi käyttämättä murtovälineitä. Näin on laita kaikkien näiden ihmisten luomien ja valmistamien ovien kanssa. Voisiko joku muu ihminen auttaa minut sisäpuolelle? Miten tässä tilanteessa nyt toimii kansojemme valitut johtajat ja mitä neuvoja he kansalle antavat? Tietävätkö kansojemme ja kirkkojemme johtajat, mitä ovea nyt pitää etsiä, jotta tästä koronakurimuksesta päästään ulos? On toki presidenttejä, jotka kehottaa kansaa nyt rukoilemaan Jumalaa. Kansa on esimerkiksi kaduilla Brasiliassa rukoille maalleen apua. Israelissa pääministeri kehoittaa rukoukseen ja luo kansaan toivoa, että kun me kerran selvisimme Egyptin orjuudesta, niin me selviämme myöskin tästä. Jumalan avulla. Myös Australiassa pääministeri kehoittaa kansaa rukoilemaan. Meillä täällä Pohjoismaissa näin ei tapahdu. Hätä ei suinkaan ole niin suuri, että luottaisimme Jumalaan, vaan luotamme hyvään terveydenhoitomme ja ammattiosaamiseemme. Otamme vaan lisää velkaa ja pidämme etäisyyttä toisiimme, niin kyllä tämä tästä. Suurelta osin myös kirkko ja papisto ovat neuvottomia, pieniä poikkeuksia lukuun ottamatta. Heidän on oikein vaikeata vastata kansalta mahdollisesti nouseviin kysymyksiin, löytää niihin vastauksia. Hyvät kuulijat, mitä tarkoittaa
kun Jeesus sanoo olevansa ovi. Luetaan täältä Johanneksen evankeliumin 10. luvusta joitakin jakeita, missä hän kertoo näin. Minä olen ovi. Jos joku minun kauttani menee sisälle, niin hän pelastuu. Ja hän on käyvä sisälle ja käyvä ulos ja löytävä laitumen. Varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Minä olen se hyvä paimen. Hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Mutta palkkalainen, joka ei ole paimen ja jonka omia lampaat eivät ole, kun hän näkee suden tulevan, niin hän jättää lampaat ja pakenee ja susi ryöstää ja hajoittaa ne. Hän pakenee, sillä hän on palkattu, eikä välitä lampaista. Jeesus puhuu tässä myös siis palkatuista paimenista, jotka vaaran kohdatessa pakenevat, kun he eivät siinä mielessä välitä laumastan lampaista. Perusajatuksena meillä kaikilla on, että me noudatamme työnantajamme ohjeita, eli puhut ja toimit niin kuin sinun edellytetään palkkasi eteen toimivan. Jos papiston palkan maksaa yhteiskunta varoistaan, on ihan odotettavaakin, että puhe noudattaa yleisesti hyväksyttyjä linjoja, seuraa ajan virtauksia ja mukailee niitä, ettei loukkaa ketään. Sanoma siis muuttuu virtausten ja yleisen mielipiteen mukaisesti. Jos poikkeat, jos sinulla on rohkeutta poiketa linjasta, olet häirikkö. Verovaroin palkatulla papilla ei ole samoja vapauksia puhua kuin Jumalan ollessa työnantajana. Erotat kyllä varsin helposti, kun kuuntelet kumpaa työnantajaa puhuja palvelee. Haluan kertoa tästä teille esimerkin. Minulla on ystävänä eräs omassa maassaan Norjassa erittäin tunnettu Jumalan valtakunnan työntekijä. Hänen mielipiteensä, kirjoituksensa ja puheensa eivät olleet eräässä esillä olevassa yhteiskunnallisessa asiassa maalliselle työnantajalle mieleen. Mies kirjoitti lehteen ja kertoi kansalle, että älkää noudattako piispan antamia neuvoja, sillä ne ovat vääriä, eivätkä edusta Raamatun sanaa ja kirjoituksia. Sitten eräänä aamuna varhain hänen kotinsa ovikello soi, ja kun hän, tämä mun ystävä, meni avaamaan ovea, hän joutuikin yllättäen valokeilaan, jossa surisivat TV-kamerat. Norjan TV:n pääkanavan uutistoimitus oli tullut paikalle ja halusi kysellä aamu varhaisella, kuinka olet uskaltanut nousta piispaa vastaan, vaikka olet kirkon palveluksessa. Ystäväni ei mennyt neuvottomaksi, vaan vastasi, minulla on tähän kaikkeen työnantajani kirjallinen lupa. Niinkö todella, kysyivät TV-toimittajat, näytä se meille ja kansalle. Mies käveli sisään, tuli takaisin Raamattunsa kanssa ja luki sieltä kirjalliset ohjeet, mitkä hän asiasta oli saanut ja joista piispa oli toista mieltä. Kyse on meilläkin nyt siitä, minkälaista ääntä ja sisältöä antavat työntekijät, kun kansa haluaa kuulla kysymyksiinsä vastauksia ja apua elämäänsä. Tänä vaikeana aikana pitää hengellisen työntekijöillä olla rohkeutta puhua todellisen työnantajansa viestiä. Se on vaikeaa, jos on vaan töissä. Ei itsekään ole sisäpuolella, vaan johtaa laumaa omaksumansa oppikirja viisauden, teorian, rituaalien avulla. On vaikea puhua taivasten valtakunnan salaisuudesta ja julistaa pelastuksen evankeliumia, jos ei sitä itsekään ole vastaanottanut ja kokenut ja päässyt siitä henkilökohtaisesti osalliseksi.
Älkää siis odottako elämää niiltä ihmisiltä, joilla ei sitä itselläänkään ole. Millä oikeudella minä näitä ajatuksiani teille puhun? Mä uskon, että mä edustan sitä omaa uskoni mukaista työnantajaa, mutta jätän tämän kaiken teidän kuulijoiden arvioitavaksi. Mutta otan tietenkin sanoistani vastuun, koska te ette ole niitä savolaisia. Jeesus sanoo tässä Raamatun paikassa, minä olen se hyvä paimen ja minä tunnen omaani ja minun omaani tuntevat minut. Jotta pystyy ajattelemaan Jeesuksen sanoja ja opetusta, pitää ensin tunnustaa kahden erilaisen maailman olemassaolo. On olemassa tämä ajallinen maailma, jossa me nyt kriisimme keskellä elämme, työtä tehden ja ponnistellen päivästä päivään. Tietämättä, kuinka kauan tämä jatkuu, säilynkö terveenä, säilyvätkö minulle rakkaat ihmiset ja läheiset ilman tartuntaa. Miten minun oman talouteni käy ja mitä kaikkea on odotettavissa. Pääsenköhän kesällä mökille uimaan, saunomaan? Voimmeko taas tavata vapaasti ystäviämme? Miten käy entisen elämäni, jossa lentelin etelän aurinkoon huolettomalle lomalleni? Kuitenkin joillekin tämä elämä on nyt jo tällä hetkellä ankeaa ja tiukkaa. Mietintä rajoittuu kysymykseen, entä huomenna, selviänkö vielä siihen? Sitten siitä toisesta maailmasta. Se on taivaallinen, josta Raamattu meille kertoo ja mistä Jeesus opettaa. Tämä olemassaolo edellyttää sinulta uskoa ja sen vastaanottoa Jeesuksen kautta. Toisaalta tämä taivaallinen on myös todellista olemassaoloa. Mietipä Raamatun kertomuksia Jumalasta, hänen teoistaan ja kaikkea sitä, mistä on kirjoitettu. Se on todellista ja kertoo sinulle ja minulle historiasta, sen todellisista tapahtumista, eikä perustu keksittyihin tarinoihin tai valheisiin. Tämä kaikki on helpompaa ymmärtää, jos tajuaa, minkälainen ja kuinka käytännönläheinen Jumala on. Hän nimittäin ei ole kaukana yhdestäkään meistä. Valitettavasti meitä koko Euroopassa kansalaisia on vuosisatoja opetettu palvelemaan kirkkoa ja sen instituutiota eikä elävää läheistä suhdetta Jumalaan. Tässä on onnistuttu eriyttämään Jumala ihmisen arkipäivästä, sen askareista varsin täydellisesti ja hänen läsnäolonsa ei oikein sovi tähän moderniin jälkiteolliseen ajatteluun, jonka keskiössä on ihminen itse, tarpeinensa. Kaikki pyörii ihmisen ympärillä, sillä hän on yhteiskunnan hyötyjä tuottava ja niitä hyväksi käyttävä tärkeä osa, joka tarvitaan, että tämä kaikki pyörii. Ihmisellä on nykyopetuksen mukaan yksityinen elämä, joka jakautuu hänen oman valintansa mukaan perhe-elämäksi, työelämäksi, kouluelämäksi, vapaa-ajan elämäksi ja niin edelleen. Uskokin on yksityinen ja salassa pidettävä asia, jolla ei saa kiusata toista, niin tasaista ja toisen niin onnellista elämää. Yhteiskunnassa valtiollisella kirkolla on tärkeä tehtävä ja se antaa myös eräänlaisen sateenvarjon meille vapaiden suuntien seurakunnille toimia. Tässä on kuitenkin omat heikkoutensa, jos ajatellaan henkilökohtaisen elävän uskon syntymistä. Valtionkirkko tuntuu olevan olemassa siksi, että sinä saat verovaroin ostaa kaikki ne palvelut, joita mahdollisesti elämäsi aikana tarvitset. Kaste, jotta lapsesi saa nimen ja voitte juhlia uutta tulokasta perheeseenne. Kumminakin on kiva olla, kunhan ei tarvitse omaksua yhtään siihen alun perin kuulunutta tehtävää. Rippikoulu on nuorille tarpeen
kivaa yhdessä olua ja hengailua. Taas voimme keittää hyvät kahvit ja juhlia lastamme aikuisuuden kynnyksellä. Hienoa myös viettää kirkkohäät kivikirkossa, koristaa se ja pitää oikein ikimuistoiset häät. Jos ensimmäinen epäonnistuu, voit uusia sen niin monta kertaa kuin haluat ja lompakkosi kestää. Sitten yllättäen saatat tarvita hautapaikan ja omaisesi järjestävät sinulle kauniit hautajaiset muistojuhlinensa. Näissä kaikissa toimituksissa sinä tarvitset pappia ja johtamaan tilaisuutta. Nämä kaikki palvelut ovat ihmiselämälle tuiki tarpeita ja tärkeitä ja tarpeellisia. Näissä kaikissa elämän tapahtumissa on kosketus Jumalaan kirkkosi välityksellä. Olit sitten valtionkirkon tai vapaan seurakunnan jäsen. Viimein sen pitäisi johtaa sinut sisälle jälleen näkemiseen uskosi mukaan. Mutta onko sinulla sitä uskoa? Pääsetkö sisään? Oletko ulkoistanut elämäsi kaikkein tärkeimmän osan instituutio hoidettavaksi, luottaen siihen, että kait ne koulutetut palvelijat sen osaavat? Luukkaan evankeliumi 11. luvussa Jeesus sanoo lainoppineille aika jyrkästi: voi teitä lainoppineet, kun te olette vieneet tiedon avaimen. Itse te ette ole menneet sisälle, ja sisälle menijöitä te olette estäneet. Onneksi kaikissa kirkkokunnissa, niin valtiollisissa kuin vapaissakin, on olemassa uskovia pappeja, heidän kanssaan elävä ja aktiivisten uskovien seurakunnan osuus. Pieni määrä väestöstä, ihmisistä, mutta sitäkin tärkeämpi osa. Mutta että sitten, kun viimein kohtaat tuon kahden maailman välisen oven, tunnetaanko sinut siellä? Voit unohtaa täysin kuulemasi jutut Pyhän Pietarin ovenvartijan tehtävästä, myös näkemäsi hänestä patsaan avainnippuinensa, sillä ne avaimet eivät valitettavasti sovi tähän taivaalliseen oveen. Voit unohtaa sakramentit ja kaikki pyhät toimitukset. Siellä kysytään, tunnetko sinä Jumalan, ja ydinasia on, tunteeko hän sinut. Jeesus puhuu tästä varsin pysäyttävästi Luukkaan evankeliumin 13. luvussa, jakeissa 23 ja 30. Luetaan ne täältä yhdessä. Tämä lähtee siitä liikkeelle, kun joku kysyy Jeesukselta: Herra, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Niin hän sanoi heille: kilvoitelkaa päästäkseni sisälle ahtaasta ovesta, sillä monet, sano minä teille, koettavat päästä sisälle, mutta eivät voi. Sen jälkeen, kun perheen isäntä on noussut ja sulkenut oven, te rupeatte seisomaan ulkona ja kolkuttamaan ovea ja sanoen: Herra, avaa meille. Vastaa hän ja sanoo teille: en minä tunne teitä, enkä tiedä, mistä te olette. Silloin te rupeatte sanomaan: mehän söimme ja joimme sinun seurassasi, ja meidän kaduillamme sinä opetit. Mutta hän on lausuva: minä sanon teille, en tiedä, mistä te olette. Menkää pois minun tyköäni, kaikki te vääryyden tekijät. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys, kun näette Abrahamia, Iisakia ja Jaakobia kaikkien profeettain oleva Jumalan valtakunnassa, mutta huomaatte itsenne heitetyksi ulos. Ja tulijoita saapuu idästä ja lännestä ja pohjoisesta ja etelästä, ja he aterioitsevat Jumalan valtakunnassa. Ja katso, on viimeisiä, jotka tulevat ensimmäisiksi, ja on ensimmäisiä, jotka tulevat viimeisiksi. Näin siis Jeesuksen vastaus kysymykseen, että onko niitä vähän, jotka pelastuvat. Eräs tärkeä asia
oman elämäni kannalta oli se, kun Israelissa asuessani opin käytännössä, minkälainen Jumala on. Toki minulla on edelleen paljon opittavaa, en ole mitenkään oppinut. Mun Jumalani, kokemukseni mukaan, on hyvin käytännönläheinen. Hän ei ole kaukana minusta eikä sinusta. Ja opin sen, että ihmisen elämä on yhtenäinen elämä, jota sinä elät. Jumalan läsnäolon ja hänen johdatuksensa, apunsa, varjeluksensa ja viisautensa on sinun käytössäsi kaiken aikaa. Hän on sinun mukanasi koulussa ja kotona ja työssä ja vapaa-aikana ja kiinnostunut sinun voinnistasi myös huonoina ja raskailta tuntuvina päivinä. Sinä joko elät elämäsi Jumalan kanssa tai et elä. Miten sitten pääsee sisälle tähän suhteeseen Jumalan kanssa jo tässä ajassa? Matteuksen evankeliumin 7. luvussa 7 ja 8 jae alkaa näin, että anokaa niin teille annetaan, etsikää niin te löydätte, kolkuttakaa niin teille avataan. Miksi minä puhun teille näin suoraan, en peitellysti, vaan ajankohtaisen ja kohti käyvästi? Siksi, että kaikki perustuu mun oman elämäni kokemukseen. Olen saanut elää tämän mielestäni hyvin mielenkiintoisen elämäni, kokien kuinka Jumala on vastannut mun rukouksiini käytännöllisellä tasolla ja kuinka hän on vienyt mut erilaisiin tehtäviin Suomessa ja ulkomailla. Tehtäviin, jotka eivät huittisissa syntyneen pikkupojan mielikuvaan omista kyvyistä ja mahdollisuuksista mitenkään olisi mahtuneet. Siis minun uskoni perustuu tietoon ja kokemukseen siitä, minkälainen minun Jumalani on ja siihen, kuinka hän on itsensä mulle osoittanut ja minkälainen hän on kertonut mulle olevansa. Ensimmäisessä korintolaiskirjeessä on kauhean tutut sanat usko, toivo ja rakkaus. Haluan ottaa tästä ryppäästä esille sanan toivo. Toivo on tulevaisuutta koskevaa ja sen vastakohtana on pelko. Tulevaisuudessa odotamme tulevaksi jotakin hyvää tai sitten pelkäämme kohtaavamme jotakin huonoa. Usein unohdamme Raamatun sanat, minä annan teille tulevaisuuden ja toivon, siis niille, jotka Herraa seuraavat. Jeremia kertoo, kun te etsitte minua, löydätte minut, kun te etsitte kaikesta sydämestänne. Vaikeuksien kohdatessa ihmisillä on ominaista vetäytyä kuoreensa ja pysytellä ikään kuin sivussa odottaen ajan paraneva. Ulkopuolisesta se saattaa näyttää rauhalliselta ja tyyneltä tai välinpitämättömän huolettomalta, mutta kaiken sen alle saattaa kätkeytyä suuri sisäinen pelko. Kaikki eivät uskalla olla julkisesti aitoja ja kertoa sisäisistä tunteistansa. Me ollaan hyvinkin arkoja me suomalaiset. Myös arkirutiinit on yksi keino selvitä eteenpäin. Keskitytään työhön, pidetään kaikki tutut pyörät pyörimässä, niin kyllä tämä tästä. Saatamme myös löytää itsestämme aivan uuden vaihteen tehdä jotakin hyvää. Panostamme toisten auttamiseen ja yhteisölliseen toimintaan. Toivon ollessa kyseessä voi ihminen ajatella ja toivoa hyvin monenlaisia asioita elämäänsä. Pitää ottaa huomioon, mitä ihminen ylipäätään voi toivoa ja mikä on realistista. Tähän väliin kuitenkin minun kokemusmaailmani huutaa Jumalan olevan täysin yliluonnollinen. Ja siitä johtuu, että myös sinun elämässäsi saattaa tapahtua aivan yliluonnollisia asioita. Minulla olisi niistäkin monia esimerkkejä sulle kerrottavaksi, palataan niihin sitten joskus tuonnempana. Kun ihminen pienessä päässään
miettii näitä elämänsä toivon asioita, hänen on otettava selvää asioista. Jos esimerkiksi haluat saavuttaa taivaan kodin ja iankaikkisen elämän, sinun pitää selvittää yksinkertaisesti, miten sinne päästään. Iankaikkisen elämän toivon pohja rakentuu vähitellen ja sinä tiedostat kohta, mikä sinua odottaa. Tämä ei suinkaan perustu mihinkään suoritukseen, ei sinun erinomaisuuteesi tai hyvyyteesi, vaan se perustuu katumukseen, anteeksi antoon ja Jeesuksen sovitustyön vastaanottamiseen omakohtaisesti. Hyvät ystävät, tämä koronakriisi tuo esille meissä aivan uudenlaista pelkoa, joka on normaali elämässä, jonka me pystymme pitämään loitolla. Ja tuon pelon nimi on kuoleman pelko. Tämä kuoleman pelko saa meissä aikaa mitä erilaisempia reaktioita, jopa oudolta tuntuvaa käytöstä. Edessä oleva herättää meissä levottomuutta ja elämän rajallisuuden tajuaminen on epämiellyttävän ahdistavaa. Kuolemaa lähestyvän ihmisen on mietittävä, miten minun käy. Oliko kaikki tässä? Onko rajan takana jotakin, mistä pyhäkoulussa joku kertoi, mutta en ottanut sitä silloin lapsena vakavasti? Jotain, mitä olen alitajuisesti miettinyt. Onkohan se totta? Olen saanut kokemusta kuoleman todellisuudesta, kuinka se lähestyy kuin juna kohti pääteasemaa ja miltä sen tietoisuus tuntuu. Ensimmäinen vaimoni Kirsti sairastui syöpään ja loppuajat hoidin häntä kotioloissa. Elimme todeksi yhdessä tuota pian päättyvää päivien nauhaa, joka kulki vääjäämättömästi kohti lopullista eroa toisistamme tässä ajassa. Vaimoni ajallinen ja rajallinen elämän polku johti tuolle taivaalliselle ovelle. Aivan siitä vierestä hoitajana ja aviopuolisona sain seurata, kuinka tuon oven läheisyys vaikutti vaimooni. Siinä ei ollut vähäisintäkään pelkoa. Oli kyse kotiin johtavasta ovesta. Meillä kävi vieraana vaimoani katsomassa pappeja ja hengellisen työn tekijöitä. Eivät tuomassa niinkään mitään, mitä vaimollani ei olisi ollut, vaan saamassa kokemusta siitä, kuinka pelastusvarmuuden omaava uudesti syntynyt Jumalan lapsi siirtyy pois tästä ajasta kohti luvattua iankaikkista elämää. Siinä on läsnä Jumalan rakkaus, jossa ei pelkoa ole. Läsnä on tietynlainen pyhyys, kun tajuaa elämän rajallisuuden. Se on hetki, jossa iankaikkisen elämän ovi avataan. Hetki, josta kukaan ei juurikaan puhu sinulle ennakkoon. Minulle kävi lääkäri kertomassa, kuinka ihmisen elintoiminnot päät pysähtyvät ja mitä siinä tapahtuu. Ne ovat kuitenkin ihan sivuseikkoja näiden iankaikkisuusasioiden rinnalla. Ei mikään tässä maailmassa ole todellisempaa ja aidompaa kuin tämä, paitsi syntymä. Se syntymä, jossa sinulle lahjoitetaan elämä. Sitten se uudesti syntymä, jossa sinusta tulee Jumalan lapsi ja alat elää hänen johdatuksessansa. Otetaan täältä vielä Johanneksen evankeliumista pieni pätkä. Muistutan teitä tästä niin sanotusta pienoisevankeliumista, Johannes 3:16. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi
ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Hyvät kuulijat, nyt meillä kaikilla on aikaa tarkastella oman elämämme perustuksia, mihin olemme elämää rakentaneet. Kestääkö? Onko elämämme aitoa ja todellista? Käytetään tämä aika oikein ja lähestytään Jumalaa, niin hän lupaustensa mukaan lähestyy meitä. Silloin kerran sinunkin uskosi ja toivosi voi vaihtua näkemiseen sen rakkauden ansiosta, jonka Jumala sinulle Jeesuksessa lahjoittaa. Ota vastaan hänet elämääsi. Päätetään tämä yhteinen aikamme yhteiseen rukoukseen. Minusta tämä seuraava rukous sopii tänään meille kaikille. Sinulle, joka ensi kertaa lähestyt Jumalaa yhtä lailla kuin jo vuosikymmenet, häntä seuranneellekin. Rukoillaan yhdessä. Rakas Herra Jeesus, tiedän, että olen syntinen ja että tarvitsen anteeksi antoa sinulta. Uskon, että kuolit puolestani syntieni tähden. Kutsun sinut nyt sydämeeni ja elämääni. Turvaudun sinuun vapahtajana ja haluan seurata sinua Herranani. Jeesuksen nimessä, aamen. Tähän päätämme ja ilo Herrassa olkoon sinun väkevyytesi tänään ja tulevina päivinä. Aamen.